Mä olen Sanna-Maija Laaksosen Heli ja mä olen saanut itselleen lainaksi kokonaisen bändi. Tuommoisen Elonkeri-orkesteri. Oikeastaan mä olen jo yli 5 vuotta heitä kauheasti fanittanut. Ja nyt kun Lauri sattui sanomaan yksi kerta, että he on meinannut jotain kirjaakin tehdä, niin mä heti ilmoittautuisin, että mä tahdon toimittamaan, mä tahdon. Että ei he ehtinyt mut varsinaisesti mukaan kysyäkään. Pojasta on tullut hurpales, niin onko se sitten kumma? Kun syntynyt on köyhistä vanhemmista ja verikin on mustan tummaa. Kirjailijan työ on tavallisesti aika yksinäistä niin, että nyt on ollut riemullista, kun on päässyt vähän ihmistenkin ilmoille. Mä olen reisannut ympäri Pohjanmaat, reppuseljäs ja mikrofonikäres ja haastatellut esimerkiksi kitaristi mamma ja laulaja isä ja kysellyt vähän, että kummos sinä mä pojan vaan mukulurissa ollut. Ja viulisti Johanna on sitten kertonut taas esimerkiksi semmoisi tarinoita, että kummosta koko päivä toimisesta matkustat tuommoisessa äijäporukassa. Tässä kirjassa on sävy ja färe ja meininki vähän niin kuin jossa lupiinipellos. Lauri on kirjoittanut yhden novellia, basisti kertoo urheilutähtihetkistäs ja rumpal vanhuudesuunnitelmistäs. Ja nuotinoksi on tietystikin kanssa, että lukija pääsi itse laulaa loilottamaan. Ja kuvi, oikein ihmeellisen jäänoin vainionpää Jarmo ottanut valokuvi. Niin ja Seppi siellä sanoi, että en mä tätä kirjaa millä lounaismurtteella ole kirjoittanut. Osaan mä yleiskieltäkin. Kuunnelkaa vaikka. Ilo, joka elättelöö.